Tää pyörii jo, että okay. Tää kuuta mulla. Ihan kauheeta. Oota nyt. Se pitää olla joku, mitä mä en ole niinku kertonut. Mm. Joo, jossain kohtaa. Okei. Mulla on valmis. Mulla on ihan tyhjää saa. Okei. Okei. No niin. Väite 1. Mulla on ollut marsu, jonka nimi oli Miksu. Väite 2. Mulla on ollut marsu, jonka nimi oli Tipsu. Kyllä se oli Tipsu, eli ykkönen on vale. Väärin. Aika kova. I know. Aika kova. Okei. Okay. Mm. No, mä voisin heittää. Eiku, mitä vittu? Mä olin heittämässä, että mulla on ollut koira, jonka nimi on Natsu, mutta ei mulla ollut koira. Musta se olisi valhe. Niin olis voinut, mutta tietä. No niin. Sulla on poika nimeltä Hipsu. Sulla oli ystävä nimeltä Tepsu. Sun lempinimi on Hipsu. Oikeesti mulla ei liiku päässä mitään. Tulee, jo, nyt ihan vaan. Mulla ei liiku mitään päässä. Ai voi. Minun nimi on Tapsu. Joo. Okei. Tiedätkö mun toiset nimet? En. Joo, hyvä. Mm. Mulla on toinen / kolmas nimi, joka on Jakob. Tai mun toinen tai kolmas nimi on Alberto. No niin. Sun toinen nimi on Alberto. Oikein. Yes! Kolmas, mut joo. Kiitos.